Me ollaan lähdössä reissuun ja itse lähtö häämöttää jo, mutta ennen kuin päästään yhtään fiilisteen matkaa, on pari asiaa hoidettavaa alta pois. Eikä tässä mitään muuta. Lähdetään tekemään. Let's go! Ensimmäinen homma on siirtää tää kaappi pois. Tilalle tulee uusi, vähän korkeampi, ja sitten se laitetaan seinään kiinni. Niin katsotaan mitä siitä tulee. Oi, se on ovi auki! No. Teknologia! Hienosti kasasit. No siirretäänkö se, että tässä olisi 35 senttiä? Joo, siis ihan mikkas. No, nyt se on tasan 38. Ihan sama. Huh? Better be light. So number 8 coming up. Mun mielestä täällä ei ole mitään sähkölinjoja eikä vesilinjoja eikä mitään linjoja, niin antaa mennä. Sanotaan, että mä en oo tunnettu siitä, että mä saan kaiken suoraan. Ihan vaan, ettei ne oo ihan väärin. Tää on vähän korkeampi. Hei, se onkin sama, mä mittaan se vähän. Tada! You wanna have the honors? Väkivaltainen nainen. No on se hieno. Great success! Siinä lopputulos. Very nice. Mahtuu kaikki nämä meidän asiat tänne. Hienosti. Me lähdetään reissuun autolla ja tosiaan aina kun lähtee vähän pidemmälle, niin on muutamia perusjuttuja, jotka kannattaa tehdä. Mun listahan kuuluu rengaspaineiden tarkistus, pissapojan täyttö, pulttien kiristys kautta tarkistus, sisäpesu ja ulkopesu. Kun nämä kaikki on kunnossa, niin on vaan paljon mukavampi lähteä matkaan. Rengaspaineet mä olin jo tarkastanut. Siitä en valitettavasti kuvannut mitään videota. Ne pitäisi olla kunnossa. Voi yliviivata tosta listalta. Seuraavaksi pissapojan täyttö. No niin. Kyllä huono sijainti tälle, että alkuun kaikki menee suoraan ohi. Juma. Eikä yhtään tiedä paljon tänne menee. Muista milloin viimeksi on täyttänyt. Tää paljon tätä on käytetty viime aikoina. Lisää vaan. Ui saatana. Ui. No mä luulin jo tästä tulee puhdasta, mutta ei. Kyllä se meni jonkin verran. Näyttäis olla nyt täynnä. Pelti kiinni ja seuraavaksi katsotaan pultit, onko ne kireellä. Tätä ei nyt aina tarvitse tehdä, kun lähtee reissuun, mut sen verran helppo homma tarkistaa itse, kunhan on tämmönen momenttiavain, niin ei siinä kauan mene. Muistakaa muistisääntö, righty tighty, lefty loosey. No ja sit tää sama vielä 3 kertaa. Noniin, se homma oli siinä. Sen voi yliviivaa listalta. Seuraavaksi sisäputsaus. Ollaan viime aikoina roodattu vähän kamaa tässä, niin pitää nää pyyhkeet ottaa pois ja vähän imuroida, niin se on taas hyvä. Kun näkee, että pyyhkeet ei ollut ihan täydellisiä, siellä on vähän likaa, mikä pääsi läpi. Sitten vaan imuroimista täältäkin. Ton takana sitten myöskin siisti. Wow. Ravistelusta. Sisäpesu tehty. Auto kiiltää taas sisältä ja tosi hyvän näköinen, siisti, puhdas, very nice. Voi yliviivaa listalta. Sitten seuraavaksi viimeinen asia eli ulkopesu.
Ei, no nyt hetkeä pessy ulkoota, niin sen näkee myöskin tosta pinnalta. Tehdään siitä puhas. Laitetaan toi vaarutin kiinni ja aletaan reiskiä. On vaarutin jo vähän siinä ja siinä. Onks tää hyvä? Vähän vuotaa jonkun verran. En oo vaan raskin ostaa uutta. Pitkään miettinyt, mutta en vaan saa aikaiseksi. Kuitenkin toimii. Viimeistellään se käsipesulla. Se ei mennyt niin kuin ihan suunnittelin. Loppu akku kesken kuvausten. Niin en pystynyt lopputulosta näyttämään teille. Miten tää nyt vaan uskoa, että mä tein hyvää jälkeä ja se kiiltää. Ollaan saatu hyviä hommia eteenpäin. Ei ole enää paljon jäljellä ennen kuin päästään lähteä reissuun. Nyt seuraavaksi ajattelin vielä puhdistaa noin mun kengät, pyyhkiä pinnat, niin se riittää mulle. Sitten sen jälkeen se viimeinen ja tärkein asia, kun lähtee reissuun, eli pakkaaminen. Jotkut saattaa stressaa pakkaamista loppuun asti. Mulla se on niin toisinpäin. Mä yleensä pakkaan ihan viime tinkaan. Mulle se on tosi helppoa. Ei tarvitse paljon miettiä, mitä mä otan mukaan. Mulla ei ole niin paljon valikoimaa vaatteista ihan syystä. Pidän tosi simppelinä kaikki. Mutta joo, lähdetään viimeistelemään. Sitten aletaan hinkkaa näitä. Saa tuomioksiannon myös hinkkaa ton toisen kengät samalla. Laittakaa kommentteihin, mitä veikkaatte, mikä on mun kengän koko. Kiinnostaa tietää, onko nämä kanootit vai ei. Mun mielipide on, että nämä on normaalit kokoiset. Minulle. Pikku koko ero näissä kengissä. A few moments later. Saatu kengät puhdistettua, niistä tuli ihan hyvät. Niin enää jäljellä pakkaaminen. Niin kuin tuossa alussa sanoinkin, että mulle pakkaaminen on helppoa. Kun mulla ei ole isoa vaatevalikoimaa, niin ei ole paljon valikoimista. Aletaan tekemään. Meillä on tulossa 3 päivän reissu, niin sinne eipä paljon tarvii pakkaakaan. Kaikki paidat, kaikki mustat paidat tietenkin. En mä paljon mitään muuta käytäkään. Yksi musta paita mulla on jo päällä. Tää on ihan fresh, niin se voi ottaa mukaan. Ja voisi ottaa varuuksi yhden valkoisen paidan. Sitten vähän hienommat housut, mustat farkut. Mustat shortsit, vaaleet shortsit. Näille tulee vyö farkuista, sekin on mukana. Sitten jos tulee kylmä, pusero. Tosiaan 3 päivän reissu, niin sit se on hyvä ottaa 4 alushousut. Sinnehän aina kannattaa ottaa ekstra mukaan, jos tuleekin yllättävä ribbe joka päivä. Sitten on hyvä ottaa myös 5 sukat. Noin. Jos sade yllättää, on hyvä olla sadetakki mukana. Mahtuu helposti tänne. Tässä taisi olla nyt kaikki, mitä voin pakata. Tuossa on vähän urheilukamaa vielä pesussa, niin ne tulee tänne vielä. Tietenkin laturit enää, mutta ne tulee vasta myöhemmin ja kosmeetikavara. Ei se sen kummempaa se pakkaaminen ole. No niin, nyt on pakattu ja saatu kaikki hommat tehtyä. Ja voi lähteä mukavin mielin reissuun. Kerro kommenteissa, minkälaista sisältöä haluaisit nähdä tällä kanavalla. Mua kiinnostaisi tietää, kun itellä ei ole oikein vielä mitään suuntaa tällä kanavalla ja on vaikeaa keksiä videoideoita. Mut jos tykkäsit videosta, laita peukkua ja tilaa vaikka kanava. Mulla ei muuta. Nähdään seuraavassa. See ya!